Linja-tuoteperhettä on saatavilla kolme eri mallia. Linja S-tuoli on matalaselkänojainen, M- ja L-mallit korkeampi selkänojaisia. Ja L-mallissa on lisäksi säädettävä niskatuki. Tuolien käsinojat kääntyvät 360 astetta ympäri. Kääntymisen lukituksen painike löytyy suoraan käsinojan alta nojan ulkopuolelta. Käsinojan korkeus asetetaan käsinojan ulkopuolella sijaitsevasta painikkeesta painamalla ja asettamalla käsinoja haluttuun korkeuteen. Tuolin käsinojia voi asettaa syvyyssuunnassa liikuttamalla käsinojaa eteen tai taakse. Tähän ei ole erillistä lukituspainiketta. Tuolien käsinojat kääntyvät 360 astetta ympäri. Kääntymisen lukituksen painike löytyy suoraan käsinojan alta nojan ulkopuolelta. Käsinojia voidaan asettaa noin 30 asteen kulmaan sisäänpäin tai ulospäin tukemaan erilaisia työskentelyasentoja. Käsinojien leveyssäätö löytyy tuolin alareunasta käsinojan alta vapauttamalla lukituspainamalla lukitusvipua alaspäin. Käsinoja asetetaan haluttuun leveyteen ja leveys lukitaan palauttamalla vipu yläasentoon. Istuimen alapuolella etureunassa on kaksi litteää vipua. Sisemmästä vivusta säädetään istuimen syvyyttä ja ulomaisesta vivusta säädetään istuimen korkeutta. Kun sisempää vipua painetaan alaspäin, voidaan säätää istuinosan syvyyttä. Vipu vapauttamalla istuinosa lukittuu asetettuun kohtaan. Kun ulomaista vipua vedetään ylöspäin, voidaan säätää tuolin korkeutta. Vipu vapauttamalla tuoli lukittuu asetettuun korkeuteen. Istuinosan kallistusta voidaan säätää tuolin oikealta puolelta käsinojan takaa löytyvästä litteästä vivusta. Kun vipu on vaaka-asennossa, lukitus on auki ja kallistusta voidaan asettaa haluttuun kohtaan. Kun vipu on pystyasennossa, kallistus on lukittu. Istuimen ja selkänojan synkronoidun kallistuksen säädin löytyy tuolin vasemmalta sivulta. Synkronoidussa keinunnassa selkänojan kallistuessa myös istuinosa kallistuu mukana. Kallistuksen lukitus vapautetaan nostamalla vipu yläasentoon. Lukituksen ollessa vapautettuna kallistus voidaan asettaa haluttuun asentoon. Asento lukitaan painamalla vipu takaisin ala-asentoon. Jos selkänojan kallistuksen lukitus ja istuinosan kallistuksen lukitus ovat samaan aikaan auki, päällä on niin kutsuttu free floating, eli kumpikin kallistus toimii itsenäisesti samaan aikaan. Selkänojan kallistuksen jäykkyyden voi asettaa pyörittämällä tuolin oikealta puolelta etureunasta löytyvää säädintä. Myötäpäivään käännettäessä kallistus jäykkenee, vastapäivään käännettäessä kallistus löystyy. Tuolin ristiselän tukea voidaan säätää tuolin takaa löytyvällä ilmapumpulla. Pumppaamalla ilmaa tuolin selkänojaan saat enemmän tukea ristiselälle. Päästämällä ilmaa pumpun ilmanvapautuspainikkeella ristiselän tuki pienenee. Tuolin ristiselän tukea ja selkänojan korkeutta voidaan säätää viisiportaisella säädöllä. Selkänojaa nostetaan portaittain haluttuun korkeuteen. Selkänoja lasketaan vetämällä noja ensin aivan yläasentoon, jonka jälkeen nojan voi laskea alimmalle tasolleen. Linja L-mallissa on niskatuki. Niskatuen korkeus voidaan asettaa haluttuun korkeuteen nostamalla ja laskemalla niskatukea. Tuessa ei ole erillistä lukituspainiketta. Niskatukea voidaan asettaa monipuolisesti jokaiselle sopivaan asentoon.